ES-video on taas YouTubessa, joten jos sä voisit käydä luikauksella katsomassa sen, se olisi tosi kivaa, koska niin, siitä jää vähän näyttökerrat näkymättä. Me ollaan uusissa maisemissa, mä oon tässä näin viikon, mä tuun pian takaisin kotiin. Tänään me luikauksella käydään tutustumassa hyvin vanhoihin, todennäköisesti hyvin edkyihin Facebook-postauksiin, mitä mä oon postannut. Meillä on aika nopea kuva musta täällä. Tässä bannerissa. Valitettavasti Chrome ei ole enää. Chrome on myyty. Tää on aika surullista. Täällä me voidaan välittömästi nähdä. Seksikäs kuva. Toinen seksikäs kuva. Jonnet ei muista. Jonnet ei muista, kun tää oli juttu. Tää on aika kringe. Mä piirsin tän ite Paintissä. Saadaan täältä näin. Jos me hypätään suoraan, mitä mä oon postannut 2012? Mä olen syntynyt 12. joulukuuta 2001. Kiitos Facebook, mutta se ei tapahtunut 2012. Mitä me tehtiin 2013? Pitäis meidän vaan scrollaa alaspäin? Ehkä se toimii paremmin. Koska tämän pitäisi mennä suoraan kaikkien tosi vanhaan, koska mä en oo postannut tänne ikuisuuteen. Siinä on derpi. Täällä on kuva derpistä. Ihan uudet katteet, niinku näkyy. Ja sit siellä oli vielä vakiomaski ja tanko ja peili ja... Tää oli tyyliin, just kun mä olin saanut kortin mun mielestä, mä vaihdoin noi katteet. Rest in pieces derpi. Mä oon tehnyt funny post. Mä oon tehnyt funny post. Toi oli se funny meme. I know you're busy. This will only take a few moments, okay? Mimi big boy. Funny, funny. Mun täti on jakanut mulle liikenneturvan mopo huippunopeusvideo. No shit, jos meet kovempaa, niin kestää pidempää pysähtyä. Mä olen ensimmäinen huhtikuuta 2017 toivonut, että joku vaihtaisi Santun mutakakkuun. Valitettavasti kukaan ei vaihtanut Santun mutakakkuun, mutta se tarjous on vielä voimassa. Mä oon linkannut näin kuorit appelsiinin. Paska. Ja vittu tää on. Mennä... WoW! Oho, nyt on trans... Huhhuh. Siinä lukee WoW. Pitäskö meidän testata tätä? Mä en veitsi ja tökkäsen sormeen uudestaan. Voi vittu! Nyt meillä on appelsiini ja veitsi. Jossa on sipulia, mutta se ei haittaa. Okei. Okay. Haluaisin näyttää, miten kuorin appelsiini. Tämä veitsi ei ole fiskarssi. Tämä veitsi ei ole mikään kungfu-veitsi. Tämä veitsi on fiskarssin veitsi, et sut on servattu. Eli tää on myös kungfu-veitsi, missä on makin karva. Okei, eli se tekee näin. Mä vähän kuumottaa tää. Mutta tehdään ekana pehevankin samalla. Ja tehdään toiselle puolelle sama juttu. Tästä tietää, että se on peppureikä. Se appelsiini peppureikä tietää, että se on toi puoli. Sitten tehdään näin. Näin. Pystypäiset viillot. Ei tarvi täältä asti vetää. Vaan sitten tässähän on se viilto. Tuossa on se Okei, mua ei kiinnosta. Eli me tehdään viilto tästä näin. Näin. Sitten vaan se lähtee kevyesti. Okei, eli kaikki tämä vaiva. No se nyt ei lähde kauhean vaivattomasti, kun se vähän lähtee tuolta. Mä leikkasin liian syvälle, mutta... Mä en tiedä, että ne olisi varmaan voinut... Nyt ne mehut valuu mun housuille. Kattokaa nyt tätä. Tänne olisi voinut varmaan avata... Aha, kato, sieltä se lihat lähtee taas ja nyt ne kaatuu näppäimistölle. Tinkelöikö poika? Oi, täällä on rarekuva. Tässä on rarekuva derpistä. Vakiokatteella. Siis täällä näkyy 2015, mä olen postannut kyllä, se on funny! Random is funny, funny! Ja sitten mä oon kommentoinut, why do people live so long? Etky, käydäks kattoo mun kuvia, koska noin muut ei lataa. Täällä näkyy kaikki kuvat, mitä mun äiti on ottanut musta. Siellä on keklippis, onko se kekked.com, käykää ostamassa. Sieltä ei varmaan saa noit lippiksiä enää, mutta käykää ostamassa kekkiä. Mä käytiin jossain semmosessa museossa, missä pysty käyttämään noita niinku jonkun aikakauden vaatteita. Ja mun ja mun kaverin mielestä oli... Helvetin hauska idea pukeutua naiseksi. Niin tässä mä oon tommonen vähän niinku esiliina päällä. Sitten täällä on minä. Mä otin kuvan itsestäni. Mulla oli saunan lämpömittari ja tommonen tosi iso rannekello tuolla takana. Tässä on captioninä mitä ja vaan mun äiti on tykännyt tästä. Sitten tää kampaus on hyvä, kun se on tosi pitkä täältä ja sit se on vedetty tosta niinku zzzz. Leikkasitko ton itte? En, tää on kai mun tädin leikkaama, jos mä oikein muistan. Sitten. Tän kuvateksti on ARG!
Tän caption on, mitä olen Gucci-hat. Tää on aika tuore. Mä muistan, mun piti tehdä kouluun varten ateria. Tää on ollut esitelmää varten, kun mä vaan heitin jotain kasaan. Mä tein mureket. Tää oli geeliusun vaihe. Tästä ei oo paljon kuvia. Mä tein tossa hassun naaman, kuten näet. Me oltiin jossain Lapissa. Mä tein hassun naaman joulupukin kanssa. Ja Santtu vielä, kun se ei paino 90 kiloa. Kato, mä hiukset menee noin. Miksi ne menee noin? Mä en tiedä. Sitten täällä on nää gamer headphones. Gamer boy. Tässä. Nyt tuli Jonne olo. Ja tässä on kuva 1, 2, 3, 4, 5 ES. Oho, mä flexaan. Joo, siis mä ylikäytin tähän aikaan 2.3. Mä laitoin sen aivan kaikkeen. Absoluuttisesti kaikkeen. Ja sen takia mä en kestä sitä emojia enää. Jos joku postaa sen, se on välittömästi kringe. Tätä kuvaa etsiessäni eksyin katsomaan saksankielisiä teletabbeja. Oho. Mä en tiedä mikä ton kuvan tarina oli. Mä en tiedä mikä tän kuvan tarina on. Tää oli joku meidän koulujuttu, mä oikeesti menin tonne lavalle ton näköisenä, mitä vittua. Mä oon postannut 2015, joku antaa 8 € just nyt, tää tuli tänään, ja sit kuvan Five Nights at Freddy's 3. Mutta, mä ostin sen, mulla on se. Tukka räjähti. Tässä on mun alkuperäinen kone, tältä se näytti, mä en yhtään muista mikä näyttis toi oli, mutta mä muistan, että se oli tommonen hemmeti oho, ja siinä oli yksi tuuleti. Sitten mulla oli joku Phenom Prossu. Tää oli joku AMD HD näyttis. CS just ja just 60 FPS. Miksi täällä on kuva makaronilaatikosta? Ruotsin tunti! That's funny! Six! That's funny! Tässä mä itse oon flexannut, mä oon saanut 10 jostain kokeesta. Enkun kokeesta, ja sielläkin on vittu 2.3. Ja täällä on, todistukseen tulee 9, luokan isoin numero, 2.3. Tässä oli mun 13 synttärit. On ollut kova tarjoilu, huhhuh. Elämään kyllästynyt 2, mitä vittua. Tää on tää vittu haunted kuva. Kato mun äitiä tuolla taustalla. Ei. Mä oon uutistellut tälle niin paljon. Miks se näyttää tuolta? Siinä on gamer setup. Siinä on meitsin gamer setup. Mulla on vieläkin toi näyttö. Se on mun kakkosnäyttö nytte. Toi täsmälleen sama näyttö. Mikään muu tästä kuvasta ei oo kestänyt. Onks tää sitä vilpillä matkustamista? 0 E. Mikäköhän tän taustatarina on? Kute, korkea taal, lihava, fat. Mä oon saanut Naakan koulun kioskin 2 € lahjakortin. Kelkkaa, me voitettiin metsäkilpailu 7 ja 8 sarja ja 9 sarjassa 3. Mikä oli metsäkilpailu? Onks mä postannut mun mobiilipeli Topscoreja mun Facebookiin? Se on niin söpö 2.3. Voitko nyt... Joo, siinäkin oli toinenkin tollanen söpölinja, vittu 2.3. Täälläkin on 2.3. Ne 2.3 vois laittaa jonnekin. Mikä kuva tää on? Hintti Pervosen kanssa. Toi oli 5/5. Matikan kirja. Lopulta Jorma pyyhittiin kumilla. Ei, mikä vittu tää on? Onko tukka hyvin? Näkyyks kello? Ei, kurset imake. Anna like ja tilaa mun kanava tai geelijusu ilmestuu sun ikkunan taakse kello 12.45. Mitä vittua mä oon tehnyt? Kala. Ripkala. Tässä näin. Tässä on Real Gamers huone. Meillä on sohva. Meillä on Minecraft-juliste. Meillä on vieläkin se saunakello, tai saunan lämpömittari. Ja meillä on Minecraft-miekka. Trolololololol.
Trollololololol, indeed. Joo, näitä on jonkin verran vielä, mutta mä en jaksa enää käydä näitä läpi. Niin jos te haluatte nähdä nämä loput, niin mä voin tehdä sen jatko-osan, missä mä katson nämä pre-2013 kuvat. Joita ei varmaan kyllä ole ihan hirveästi, mutta eikä siinä.